Futsal Liiga TV:ssä nyt haastattelussa 2 voittajaa. Sovo Futsal nappasi tämän hienon ja komean Final Four pystin. Onneksi olkoon Sovolle. Marko Laaksonen valittiin turnauksen parhaaksi maalivahdiksi. Mitä tämä valinta merkitsee sinulle? No, onhan se hienoa joskus jotain saadakin. Kyllä se hyvältä tuntuu, joo. Hyviä torjuntoja, vaikka jaoittekin Joonas Puolamäen kanssa peliminuutit. Silti joo. Direktoraatti päätti valita sinut parhaaksi. Miten kuvailet tätä Sovon turnausta täällä Final Fourissa? No, mun mielestä meillä on ollut aika hauskaa, kun me ollaan pelattu tossa noin. Se on varmaan näkynytkin, että aika vapautuneesti lähdettiin vetää ja se tuotti aika hyvää tulostakin sitten. 2 kovaa peliä. Ensin Ilves kaatui ja nytten Leijona. Mikä se Sovon salaisuus oli? No, se on tollanen niinku teamwork ja sellainen periksi antamattomuus, että me halutaan voittaa, se kyllä näkyy. Futsal Liigan kausi on teidän osalta myös mennyt hyvin. Olette nyt 5. Minkälainen kausi on ollut? Miten kuvailet itse pelaajana? No, kyllä siinä mun mielestä pikkusin notkahduksia on ollut kumminkin. Et se viime kausi oli semmoista aika nousulentoa siinä, niin nyt kaikki haluaa voittaa ja hakata meidät, niin se on vähän vaikeampaa ollut sitten tänä vuonna, mutta eiköhän se saada pistetty pallo pussiin, niin se on siinä sitten. Paranee koko ajan. No niin, päästään sinut juhlimaan tuonne joukkueen mukana koppiis. No right. Raiot juhla tänään. Joo, totta kai. Kiitos, Marko. No niin, sitten Jarkko Ihalainen, Sovon manageri, on yhtä hymyä. Ja nyt todellakin yhtä hymyä, todellakin yhtä hymyä. Nyt tuntuu hyvältä, kun tämä on Sovon ensimmäinen, voiko sanoa, iso voitto ja mestaruus. Kyllä, tämä on Sovon ensimmäinen pokaali, jota voitetaan ensimmäistä kertaa. Tämä on jotain hienoa. Viime kaudella saatiin pronssimitalit, se oli jo jotain hienoa, mutta nyt ollaan ensimmäistä kertaa jossain ykkösiä ja 3 pokaalia jaetaan tänä keväänä ja 2 Sovo tulee vielä ottamaan. Se on kova lausunto ja kertoo managerinkin itse luottamuksesta ja ehkä joukkueesta sinänsä. Nyt tämä Final Fourin komea pokaali tuossa noin, niin pelaajanne ja valmentajanne sanoi, että siellä on luvattu jotain managerille hankkia mestaruudesta. Kerro tästä, mikä tämän taustalla on. Joo, siellä on pyörinyt ryhmissä, että manageri sai uuden taulu-TV:n, kun meni vanha rikki tuossa. Katsotaan kuinka käy. Mutta kyllähän tämä raha menee seuran pyörittämiseen, joukkueen pyörittämiseen. Tämä on vaan heitetty heittona sinne. Sovo Somerolta, pieni paikkakunta, Futsal-liigassa kuitenkin menestystä. Kuvailet tätä Someron futsal-meininkiä. No, me ollaan futsalia pelattu jo sieltä 90-luvun loppupuolelta ja aikoinaan kun divariin noustiin, niin päätettiin, että aloitetaan satsata lajiin ja 2 vuotta divarissa ja nyt 6. kausi liigassa ja koko ajan ollaan menty eteenpäin. Mun mielestä ollaan tehty hyvää työtä niillä resursseilla, mitä meillä Somerolla on. Ja meistä on tullut täytyy sanoa, että meistä on tullut niin kuin Someron joukkue, että sen on ottanut kaupunki hienosti vastaan ja kannattajat ja kaikki. Itse asiassa me taidataan tällä hetkellä olla Varsinais-Suomen futsal-joukkue, koska ollaan tämän vanhan Turun piirin ainoa liigajoukkuekin tällä hetkellä. Kiitokset Jarkko ja onnittelut voitosta vielä ja ei muuta kuin railakkaita juhlia. Päästään sinut kannun kanssa kotiin. Onneksi olkoon. Kiitos. Näin Futsal Liiga TV kiittää seurastanne tässä turnauksessa ensi vuonna uudestaan.